Olemme kyllästyneet hölynpölyyn ja arvaamme, että sinäkin olet. Olet nähnyt sen sosiaalisessa mediassa, naurettavat otsikot, tekaistut tutkimukset, jotka kaikki pyrkivät lopettamaan eläinten pitämisen. Vuosikymmeniä äärimmäiset eläinoikeusaktivistit ovat levittäneet valheita kaltaisistasi matelioiden pitäjistä. He ovat hellittämättömiä ja hyvin rahoitettuja, ja he tekevät uran petoksesta toistamalla samaa järjetöntä propagandaa yhä uudelleen. Ja he ovat onnistuneet vakuuttamaan myös monia ihmisiä, koska kun ihmiset kuulevat vain yhden puolen tarinasta, he uskovat sen. No, se loppuu nyt. Me olemme Responsible Reptile Keeping, maailmanlaajuinen koulutus- ja tietolähde, ja olemme tehtävällä oikaista asiat. Luomme luotettavaa ammattimaista mediaa todisteisiin perustuvista lähteistä, jotka antavat matelioiden hoitajille ja yrityksille äänen. Ajatelkaa meitä vastalääkkeenä propagandalle ja valheille, jotka myrkyttävät yhteisöämme. Olemme täällä pysäyttämässä mädän, ottamassa kertomuksen hallintaan ja oikaisemassa asiat vastuullisille matelioiden hoitajille, kuten sinä. Mutta tässä on tärkeä osa. Se toimii vain, jos seisomme aktiivisesti yhdessä. Jos matelioiden hoitajat ja yritykset eivät tee mitään, annamme vallan niille, jotka pyrkivät sulkemaan meidät. Ja joka kerta, kun heidän valheensa jäävät kiistämättä, kärsimme enemmän epäoikeudenmukaisista rajoituksista, lisää lemmikkien pitokieltoja ja enemmän kovakouraista valvontaa. Sen on loputtava ja Responsible Reptile Keeping taistelee vastaan. Joten jos olet valmis puolustamaan totuutta, jos välität yhteisösi tulevaisuudesta ja jos olet kyllästynyt kaikkeen siihen hölynpölyyn, liity meihin. Tue Responsible Reptile Keepingia. Vieraille sivustolla responsiblereptilekeeping.org. Välinpitämättömyys ei ole vaihtoehto.